erittäin hyvää huomenta. Tänään on sunnuntai. On heinäkuun toinen päivä. Meidän vieraat lähti joskus 8:00. Mä tein 7:00 jo aamupalaa, mutta mä en oikeesti... Kello on nyt 10:00, mutta mä tulin takaisin nukkumaan sit, kun mä olin lähtenyt. Mä oon nyt vaan lukenut ja ollut tässä. Ihanaa. Mä vaihdan nyt lakanat. Saan vaihtaa uudet lakanat, aivan ihanaa. Niinku ihan in love. Siis katsokaa, ne on aivan ihanat pitkästä aikaa mustavalkoiset. Sain vähän meikkiä naamaan ja 10:30 kello. Ja mun pitäisi lähteä nyt talliin, mun pitäisi kyllä oikeesti editoidakin 2 videoa. Mutta mä en nyt ehdi, koska mun täytyy sitten lähteä 12:00 sinne Emmille. Niin mä en nyt ehdi, koska mun pitää tosiaan tallihommatkin tehdä. Ja mä ideen videosta sen takia, jotenkin tää siis senkin lisäksi, että mä tykkään itse niitä kuvata. Niin se, kun ihmiset jotenkin saa niitten normaalipäivistä ihan semmoisesta, että sä et oikeesti edes tee mitään. Niin kuin mäkään yleensä edes tee mitään. Niin siitä jotenkin vaan tekee sillä puhumalla tai siitä, mitä sä kerrot sen päivän, niin siitä tekee paljon mielenkiintoisemman. Heinäkuussa tapahtuu nyt tosi paljon kaikkea kivaa. Että me ollaan menossa ainakin pari viikon päästä, me ollaan menossa Helsinkiin melkein viikoksi. Ja sitten sen jälkeen heti lähdetään Tallinnaan perheen kanssa. Muuten me ei varmaan matkusteta kuitenkin sen aikana silleen niin kuin mikään kauas, koska me yleensä mennään aina joskus talvella. Mutta Tallinna on semmoinen, mihin olemme menossa. Tapahtuu pian jotain muutakin kuin tämmöistä tylsyyttä, mitä mä teen. Mutta itse asiassa mä voisin laittaa tähän videoon, tähän daily vlogiin, niin kuin mitä tässä nyt viime viikolla tapahtui, koska mä en ehtinyt kuvaa viime viikolla daily vlogia oikeastaan. Mä olen tänne Reinon kanssa klinikalla. Ja ei ollut siis mitään, äiti vaan halusi tarkistaa, että onko sen kintereet ok, niin laitan siitä tähän nyt vähän pätkiä. Katsotko se jokin talteen, että kun juokset tämän kanssa? Joo. Sä saat kuvata, kun mä juoksen. Ja sitten mä olin tosiaan Iidan kanssa tiistaina kuvaamassa sitä videoa. Hirveän kivaa palautetta on tullut Iidasta mun kanssa videolla. Niin ehdottomasti haluan ottaa Iida ja Elinaa myös mukaan mun videoihin. Elina ei ole edes vielä ollut mun videolla, mutta voisi tulla olemaan. Ja sitten keskiviikkona oli vielä tää puhelinaccidentti, eli siis iskä ja äiti vaan yhtäkkiä oli silleen, että hei, Gigantissa on iPhone 6 alennuksella. Ja mä olin silleen, että ok. No äiti on pitkään tarvinnut uuden puhelimen, silloin on ollut mun vanha 4S. Eli hiukan hidas on jo hän. Lähdimme sinne ja ostamaan äidille uutta puhelinta, ja sit siitä tuli joku juttu, että mullekin pitäisi ostaa uusi puhelin. Mä olin siltä, ei, koska mä oon just ostanut vuosi sitten ton mun puhelimen itse. Mulla on tänään jotenkin hirveän värikäs päivä, kun mulla on tää huulipunaista paita ja mun kibeellä mukana. Mulla on 3 juttua, mitä mä nykyään kannan aina mukana. Mulla on siis tää mun kamera, tää vlogikamera, sit mulla on tää kaiutin ja puhelin ja aurinkolasit. No siinä on 4 juttua, mut silti. No sit meille tuli vieraita Ruotsista silloin torstaina illalla, ja tosiaan tänään sitten lähti meiltä meidän vieraat. Oli ihan hirveän kivaa, että meillä oli, mutta mulla ei siitä kyllä hirveästi matskua, mutta niin. Sarkulla on tänään synttärit, jei! Voin antaa pienen shoutoutin, koska Sarjannalla on tänään synttärit, joten käykää seuraamassa Instagramissa, odot Sarjanna Aleksandra. Silleen, että siinä on vaan yksi A tuo välissä. Nyt valmis tallista. Täällä tulee. Ja mennään takaisin. Täällä oli parempi valotus. Valmistaudun ja sitten lähden pyörällä tonne Emmilään. Ja ei oikeastaan muuta. Mä olin hirveän nopeasti valmis. Kello on nyt jotain 12. Mä lähden nyt pyöräilemään. Ja täällä on aika hyvä ilma. Mulla tuli pienoinen asukriisi äsken, mutta laitoin nyt vain jotain päälle ja lähden nyt. Jee, me oltiin siis nyt tosiaan tuolla messuilla. Jotkut teistä tuli pyytää yhteiskuvaa mun kanssa. Se oli ihan siistiä. Mutta
Katsokaa! Mä haluaisin myös lakkaa näyttästä sateenkaarinorsusta, mutta nyt päädyin vain ostamaan tämän pussin. Tää on aivan ihana. Siis, niinku, tää on siis kangaskassi, jossa on sateenkaarinorsuja. Ja tää on aivan ihana. Tää maksu 10. Niinku, rakastan. Mä niin elin toivossa, että sä siirryt tuon pistämisen kokonaan tuonne vessaan. Tiedätkö, mitä mä saamaan? Niin. Että mä elin toivossa, että sä siirsit tuon ampumisen kokonaan vessaan. Tere Victorin kärkinä tuomaisuusilla Nikokorven loistavia etelijöitä ja ehkä tuolle kahden... Mä olin vähän niinku suunnitellut, että kun mä tilasin Berskalta tän tällaisen harmaan paidan, mä oon muuten tekemässä ostoksista sellaista erillistä videoa. Mutta siis ajattelin, että kun mä ostin H&M:stä nämä tarrakuvat, että nämä sopis tähän paitaan, mutta nyt kun mä katson näitä tässä, niin nämä ei näytä tässä yhtään kivalta. Ja mä mietin, että nämä sopis paljon paremmin mun yhteen farkkutakkiin. Että mä en nyt oikeasti yhtään tiedä, koska nämä olisi kivat yksinäänkin. Että mä ajattelin, että tämä olisi ollut kiva vaikka farkkutakki, sillä että siinä on baby. Ja sitten tässä paidassa olisi ollut squad, mutta se ei näytä tässä yhtään miltään. Joten musta tuntuu, että mun pitää jättää tämä tälleen. Et en tiedä, mitä teen näille. Baikkailin tosta siis äsken kotiin ja söinkin Emmilässä siis sittenkin, vaikka mun piti tulla kotiin syömään. Meillä piti olla pihviä ja kaikkea, mutta mä söin Emmilässä. Mä en jaksanut tulla kotiin, kello nimittäin nyt 4:30. Ja mun pitäisi lähteä kohta kans tallille, mutta nyt mä otan hetken chilliä, koska pääsin vihdoin kotiin. Ja mä en nyt tiedä millaisena videona mä haluaisin toteuttaa noi NS-ostokset, koska mulla on ihan tosi kiva lookbook-idea. Mutta mä en tiedä, tykkäisittekö te siitä niin paljon. Voihan mä tietenkin yhteyttää, että, mä teen ostosvideon, jossa on se lookbook vähän niin kuin samassa. Mut mä en yhtään tiedä, miten mä haluaisin se toteuttaa. Vai haluatteko te, että mä näytän vaan niin kuin vlogilla ne mun ostokset? En ajatellut tänään näyttää enää. Mutta jos huomisella vlogilla, niin kertokaa, että haluatteko te mieluummin niin kuin, haluatteko te niinku ne mukaan vlogiin ne ostokset? Niitä ei ole hirveän paljon siis. Vai haluatteko te niille oman videon? Kertokaa alas. Mä editoin nyt eilisen vlogin ja nyt mä menen ratsastaa. Ihanaa, mä en ole saanut ratsastaa yli viikkoon, joten niinku nyt lähtee. Hei! Ampu! Poseeraa nyt vähän! Höpö. Tänään oli tällainen päivä. Ei hirveästi tapahtunut, mutta oli silti ihan kiva päivä. Rakastan mun norsukassia tuolla. Ihan hirveästi suunnitelmia tulevalle viikolle. Nyt on siis sunnuntai. Mulla on ensi viikko ihan täynnä. Ja sitä seuraa mä oon niin jotenkin hypeis nyt, kun mulla jotain tapahtuu. Joten ihan sikakivaa. Mutta nähdään sitten, että mitä huomenna tapahtuu. Pitkää peukutulosta tälle videolle. Ja muistakaa tilata mun kanava, jos te olette sitä tehneet. Mutta me nähdään huomenna. Se olisi moi moi!